Täysistunto alkaa. Suoritetaan nimenhuuto. Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on suullinen kyselytunti, jossa esitetään kysymyksiä ministereille. Pyydän paikalla olevia ministereitä astumaan ministeriaitioon ja pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen, painamaan P-painiketta ja nousemaan seisomaan. Edustaja Skinnari. Arvoisa puhemies, ehkä noin 50 000 suomalaisessa kodissa, jossa reuma on tullut odottamattomaksi vieraaksi monilla lapsilla syntymästä lähtien, niin on tullut surullisena, järkyttävänä uutisena se, että heidän merkittävin eurooppalaisen laatupalkinnonkin saanut reuman sairaala ollaan päästämässä konkurssiin. Hallitus on ollut tästä tietoinen, niin ministeri Risikko, Katainen kuin myöskin valtiosihteeri Nummikoski, joka on Kansaneläkelaitoksen hallituksen puheenjohtaja. Eli kokoomuksella on tässä ollut erittäin merkittävä paikka nähdä, mitä on tapahtumassa. Säätiön hallitus on tehnyt päätöksen siitä, että konkurssiin mennään, jos ei 2 miljoonaa euroa tule. Ensi maanantaina kello 13 Postitalossa on säätiön valtuuskunnan kokous. Siihen mennessä on löydettävä ratkaisu siihen, että 2 miljoonaa, joka on väliaikainen ratkaisu, kantaisi aikaa, pitää nämä rahat käytännössä olla. Onko hallitus valmis siihen, että maanantaina nämä rahat ovat tämän Heinolan reuman käytettävissä niin, että konkurssia ei tule? Ministeri Risikko. Herra puhemies, entisenä reumapotilaiden hoitajana kannan todella suurta huolta siitä, että mitä on tapahtumassa Reumasäätiön sairaalalle. Reumasäätiön sairaalahan on ollut vuosikausia tällainen osaamiskeskittymä reumanhoidossa, mutta ennen kaikkea lastenreumanhoidossa. Sain tietoa tästä vakavasta taloudellisesta tilanteesta 21.1. ja siitä lähtien meillä on ollut virkamies, joka on ollut mukana selvittämässä sitä muun muassa reumasairaalan johdon kanssa, että mitä tässä voidaan tehdä. Saamieni selvitysten mukaan syy tähän taloudelliseen tilanteeseen on yksinkertaisesti se, että sairaanhoitopiirit eivät ole enää ostaneet niitä palveluja, mitä reumasairaala olisi tuottamassa, ja myöskin Kelan kilpailutuksessa he ovat hävinneet nämä kilpailutustilanteet. Ja tämä on nyt, meillä tilanne on se, että olen tehnyt sairaanhoitopiireille kyselyn tästä asiasta, että miten potilaiden hoito voi jatkua. Sitten myöskin olen pyytänyt pääjohtaja Huhtaselta selvityksen tästä Kelan roolista. Kelahan on sekä omistajana säätiössä että myöskin sitten kilpailutuksia pitäjänä näissä kuntoutusasioissa. Ja valitettavasti ministeri Hyssälä ei ole tänään paikalla, hän vastaa Kelan toiminnasta, mutta se, että kyllä tässä on selvitykset nyt meneillänsä ja sitten kun ne valmistuvat, niin toivomme tietysti, että voimme auttaa, mutta se, että todella tilanne on se, että ei ole tullut tilauksia. Pyydän nyt niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksen, nousemaan seisomaan ja painamaan V-painiketta. Edustaja Skinnari. Puhemies, te arvoisa ministeri olette olleet vuoden 2008 lopusta lähtien tietoisia siitä, että ongelmia on juuri niitä, joita tässä toitte esille. Reuman sairaalan johto kutsui teidät kirjallisesti käymään siellä. Teillä ei valitettavasti ole ollut mahdollisuutta tähän, vaikka tämä on erittäin tärkeä asia. Samaten valtiovarainministeri Katainen on tästä saanut tiedon, ja hänen valtiosihteerinsä Nummikoski, kuten sanoin, on Kansaneläkelaitoksen hallituksen puheenjohtaja. Niin kyllähän tässä tietoa on tämän asian tilasta ollut. Ja nyt näiden niin lapsipotilaiden, joita noin 150 tulee vuosittain,
ja sitten muidenkin osalta, niin tilanne on se, että Heinolan reumasairaala on ainoa paikka Suomessa, jossa nämä ihmiset voidaan panna kuntoon. He voivat olla työelämässä mukana, niin kuin täällä toissapäivänä monet kävivät näyttäytymässä. Ja jos tämä viedään pois, niin heistä ei enää ole työelämää. Ja puhumattakaan siitä inhimillisestä hädästä, joka niiden perheiden ja ihmisten osalta on olemassa. Niin minusta on nyt käsittämätöntä se, että nyt lisäbudjetti on täällä eduskunnassa, ettemmekö nyt yhteistyössä saada sitä 2 miljoonaa ja sitä, että kun tämä Lex Reumana on aikoinaan tämä syntynyt 1951, että Lex Reumana mentäisi eteenpäin vaikkapa 4 vuotta, jossa olisi valinnanvapaus ja se, että Reuman sairaalaan voisi turvautua ne, jotka sitä todella käytännössä tarvitsevat. Ministeri, nyt tehdä tässä asiassa todella jotakin. Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, rouva puhemies, anteeksi. Reumahoitohan on muuttunut vuosien varrella ja se on edellä lailla yksi syy siihen, että tällaiset kirurgiset toimenpiteiden tarve on vähentynyt, mutta se ei poista sitä, etteikö tarvita paljon kuntoutusta ja erityisesti korostan tässä lastenreumahoitoa. Meillä on Suomessa erikoislääkäriseura Duodecimin tekevät käypähoito-ohjeet, joita on sitten jokaisessa sairaanhoitopiirissä sovellettu ja se on nimenomaan sitä vaikuttavan hoidon. Mitä me olemme nyt tekemässä, niin sairaanhoitopiireille on tämä kysely. Meillä on myöskin jatkuvasti pohditaan sitä, että mitä me voimme tehdä tälle keskittämisasetukselle. Meillähän on 2006 tehty keskittämistä koskeva asetus, jossa todetaan lasten reuman hoidosta, että se tulee keskittää. Ja myöskin se, että meillä on nyt, me odotamme näitä selvityksiä vielä lisää. Se, että maanantaina on tämä valtuuskunnan kokous ja se, että nyt tietysti se, että mikä on Kelan kanta siellä, koska Kela kuitenkin on siellä myöskin läsnä. Ja tietysti mä odotan myöskin pääjohtaja Huhtasen kantaa tähän asiaan. Edustaja Erkki Virtanen, lisäkysymys. Arvoisa puhemies, reumasairaalan konkurssi merkitsisi vain 2 katastrofia. Se on tietenkin ensinnäkin katastrofi niille lapsille ja nuorille potilaille, jotka menettävät parhaan mahdollisen hoitonsa. Mutta on se katastrofi myöskin suomalaiselle terveydenhuoltojärjestelmälle. Eihän voi olla mitään järkeä siinä, että paras mahdollinen reumaosaaminen ja parhaat mahdolliset hoidon välineistöt jäävät käyttämättä. Sitähän tapahtuu, jos maanantaina tulee konkurssi. Ja siksi on tehtävä välittömästi jotakin, mutta se ei pelkästään tietenkään riitä. Ministeri Risikko, te olette ministeri Hyssälän kanssa tässä nyt jo yli 2,5 vuotta verissä päin tapelleet tästä terveydenhuoltolain sisällöstä. Siinä yhteydessä olisi kenties ollut aikaa hieman enemmän kuin pelkästään keskittämisasetuksen myötä kiinnittää huomiota siihen, että miten reuma-asema turvataan, koska me kaikki olemme tienneet sen tilanteen. Mitä te nyt aiotte ministeri Risikko, tehdä yhdessä toivon mukaan ministeri Hyssälän kanssa siihen, että myöskin jatkossa turvataan reuman mahdollisuudet toimia keskeisenä osaavana suomalaisena reumaosaamiskeskuksena, jossa saadaan parasta suomalaista reumahoitoa, eikä aika. Se hoito jää kokonaan tyhjän päälle. Ministeri Risikko. Arvoisa rouva puhemies, minulle tämä asia, että siellä on taloudellinen katastrofi, selvisi 21.1. eikä yhtään aikaisemmin. Koska se, että me olimme sopineet, että tämä tapaaminen tapahtui silloin, ja silloin sain myöskin tämän adressin. Siitä päivästä lähtien ministeriön virkamies on ollut mukana selvittelemässä tätä tilannetta, pohtimassa asiantuntijoiden kanssa, muun muassa reumatologiyhdistysten puheenjohtajan, reumakirurgian yhdistyksen puheenjohtajan kanssa siitä, että mitä tässä Suomessa voidaan tehdä, että me voimme vahvistaa reumahoitoa jatkossa. Se, että mitä me sitten teemme kaiken kaikkiaan terveydenhuoltolakia tehdään ja sillä vahvistetaan kaiken kaikkiaan tätä hoitoa, yleensäkin terveydenhuollon hoitoa. Se, että meillä on nyt tällainen osaamiskeskittymä, olen aivan samaa mieltä edustajan kanssa siitä, että sitä osaamista, mikä reuma on kehittänyt,
sitä ei missään nimessä saa hukata. Ja aivan varmasti kaikki sen mahdollisuuksien puitteissa tehtävä työ tehdään. Tälläkin hetkellä siellä virkamiehet selvittää sitä, mitä tässä voidaan tehdä. Se, että tällä hetkellä meillä ei ole mahdollisuus antaa esimerkiksi sellaista asetusta, että potilas voisi valita hoitopaikan, minkä tahansa hoitopaikan, koska se tarkoittaisi sitä sitten, että silloin pitäisi voida ihan mihin tahansa, myös yksityiselle sektorille valita se hoitopaikka. Ja meillä on tulossa valinnanvapauden lisäys julkisella sektorilla. Edustaja Rehula. Puhemies, yksikään reumapotilas, ei lapsi eikä aikuinen, ei saa jäädä vaille hoitoa. Ministeri Risikko, kysyn teiltä. Mitä maanantain jälkeen tapahtuu? Voivatko ne, jotka ovat tällä hetkellä huolissaan niin omasta terveydestään kuin ne omaiset, joiden läheisistä on kysymys, olla turvallisin mielin sen suhteen, että maanantain jälkeenkin heidän hoitonsa jatkuu? Ja toinen osa, milloin me saamme tietoomme, millä aikataululla sen asetuksen, jolla reumasairauksien hoito asetustasoisesti turvataan tässä maassa? Ministeri Risikko. Arvoisa rouva puhemies, se, että miten jatkuu reuman hoito, niin se on todella nyt sairaanhoitopiirit, heiltä on kysytty sitä, että miten he varmistavat, mikäli tämä konkurssi realisoituu ja tapahtuu niin, että reumasairaalan toiminta loppuu. Ja sitä tietoa me odottelen ihan näillä hetkilläkin, että mitä vastataan. Meillä on otettu yhteyttä esimerkiksi sairaanhoitopiiri Päijät-Hämeen sairaanhoitopiiriin, myöskin Pirkanmaan sairaanhoitopiiriin ollaan oltu yhteyksissä siitä, että kun suurin osa potilaista on nimenomaan siltä alueelta, ja he ovat vakuuttaneet, että hoito pystytään jatkamaan. Mutta totta kai me haluamme varmistaa sen, koska se on tehtäväni. Ja se keskittämistä koskeva asetus on tällä hetkellä tekeillä, tai siis arvioita. Meillähän on 2006 vuonna annettu asetus, mutta mitä sille pitää tehdä, niin se on tällä hetkellä arvioitavana. Ja se on silloin 21.1., kun on tavattu nämä reuman henkilöt, niin silloin heidän kanssa on käyty se keskustelu, että tämä asetus on mahdollinen, joka auttaa tässä asiassa. Mutta muistutan nyt sitä, että nykyasetuksessakin sanotaan tästä lasten reumasta, että se tulee keskittää. Edustaja Väätäinen. Arvoisa rouva puhemies. Aika erikoinen tunnelma on tässä keskustelussa. Te ministeri sanoitte, että reumapotilaiden hoito keskitetään. No, nyt se on ollut keskitettynä Heinolan reumasairaalaan. Mihinkä te olette päättäneet sen keskittää tämän jälkeen, kun reumasairaala on loppumassa? Toiseksi olette laittaneet sairaanhoitopiiriin kyselyn. Me tiedämme, että se vie aikaa, mutta ennen sitä tarvitaan jo reumasairaalan turvaamiseksi päätöksiä. Oletteko te varmistaneet sen, että sairaanhoitopiireissä todella on sitä osaamista? Siellä ei riitä, että siellä on yksi lääkäri, joka osaa reumapotilaiden hoitoa, vaan siellä tarvitaan myös koko hoitotiimi ja osaavaa henkilökuntaa. Monesta sairaanhoitopiiristä on kerrottu, että he eivät pysty hoitamaan reumapotilaita sillä tahdilla kuin mitä tarvittaisiin, varsinkaan sillä ammattitaidolla. Ja mä nyt luulen, että ministeri on kyllä nyt aika ison asian ja paljon vartijana, jos te otatte nyt kontolleen sen, että reumasairaalan toiminta päättyy ja luotatte siihen, että Erva-alueella olisi tätä ammattitaitoa, mitä siellä ei selvästi ole. Näin on. Ministeri Risikko. Puhemies, se, että koska minä saan ne kyselyihin vastaukset, niin toivon saavani mahdollisimman pian jo huomenna. Ja se, että sen perusteella me pystymme arvioimaan sitä, että miten hyvä tilanne meillä Suomessa on. Mutta nyt kyllä muistuttaisin kysyjää siitä, että ihmettelen, kun te toteatte, että sairaanhoitopiireissä ei ole osaamista, niin kysyn, että miksi sairaanhoitopiirit eivät sitten ole ostaneet reumalta. Ja sen minä haluaisin, teistäkin on moni sairaanhoitopiirien valtuustoissa ja hallituksessa, jos nyt nostettaisiin käsi ylös, kuinka monen sairaanhoitopiirin hallituksen ja valtuuston jäsenenä te tiedätte, onko ostettu reumalta vai ei. Ja se, että miksi ei sitten ole ostettu, se on hyvä kysymys. Edustaja Räsänen. Puhemies, te ministeri sanoitte, että vasta tammikuussa saitte tiedon siitä, miten vakava tämä Heinolan reumasairaalan tilanne on. Ja ihmettelen tätä, sillä kyllä minulla tuo tieto oli jo viime lokakuussa ja tein siitä teille kirjallisen kysymyksen.
johon te vastasittekin. Ja siinä kysymyksessäni vaadin jo silloin lokakuussa toimenpiteitä reumasairaalan toiminnan pelastamiseksi. Nyt kysyn teiltä, ministeri, että aiotteko te huolehtia, että tuo Heinolan reumasairaalan konkurssi, joka on jo maanantaina uhkaamassa, voisi saada ikään kuin hätäavuksi tuon 2 miljoonaa euroa, ja sen jälkeen kyllä ministeriöllä on mahdollisuus ohjeistaa sairaanhoitopiirejä niin, että kilpailutuksessa huomioidaan nämä laatuseikat, eikä pelkästään tuijoteta halvempaan hintaan. Ja kyllä korkeaa osaamista vaativan sairaalan lakkauttaminen on täysin järjetöntä, sillä samaan aikaan muutoin kuitenkin yritetään keskittää vaativat hoidot tiettyihin yksiköihin. Se on täysin vastoin myös hallitusohjelma ja paras lain henkeä, jos tämä reumasäätiön sairaala nyt päästetään kariutumaan. Ministeri. Rouva puhemies, kuten äsken aikaisemmassa puheenvuorossani sanoin, siitä, että on kysymys näin katastrofaalisesta tiedosta, sain tietää vasta 21.1. Kysyin siellä todistajien läsnä ollessa, että kuinka kauan, mikä on niin kuin se aika, jolloin on ihan niin kuin kaikista vaikein tilanne, että ihan konkurssi uhkaa. He sanoivat, että kevät selvitään, mutta kesällä se sitten on. Siitä syystä pistin virkamieheni siihen ihan selvittämään tätä asiaa. Ja siitä on käytössä muistio, mitä on tapahtunut kevään aikana tai tämän kahden kuukauden aikana, ja se on teille mahdollisuus saada käyttöön. Te sanoitte, että minun pitäisi tehdä sellainen laki, joka sanoo, että pitää ostaa laatua. Kyllä sellainen laki on olemassa. Kilpailutuslainsäädäntö sanoo, että kokonaistaloudellisesti edullisin, ja ei mikään laki estä ostamasta laatua. Mä kovasti ihmettelen sitä, että te aliarvioitte nyt toisaalta niitä sairaanhoitopiirienkin osaamista ostaa laatua. Kyllä he varmasti, mutta mikä on syynä? Onko se talous, onko se mikä siinä on sitten syynä, vai onko niin, että niitä osaajia on siellä sairaanhoitopiireissä? Tämä on se tulkinta, mikä meidän ministeriössä on, että reuman hoito on muuttunut ja sairaanhoitopiirit ovat itse ottaneet hoitaakseen. Mutta haluan korostaa sitä, että tiedän, että reumasairaala on erittäin osaava ja lasten reuman hoidossa meillä tulee olemaan ongelma, ellei reumasairaalan osaamista pystytä hyödyntämään. Edustaja Guzenina Richardson. Arvoisa rouva puhemies, kyllä nyt täytyy sanoa, että ministerin puhe on paikoin jopa näitä reumasairaalan asiakkaita kohtaan pilkkaavaa, koska me puhumme nyt lapsista, jotka tarvitsevat tätä hoitoa, ja me puhumme aikuisista, jotka tarvitsevat tätä hoitoa työkykynsä ylläpitämiseksi. Ministeri on ollut tietoinen omien sanojensa mukaan tammikuusta asti. Mitään ei ole tehty. Hän on nyt todistanut tämän omilla sanoillaan sieltä aitiosta. Ja nyt kysynkin sitten varavaltiovarainministeriltä, olisiko hallitus kuitenkin nyt valmis kuulemaan näiden ihmisten hädän ja lisätalousarviossa tämän vaadittavat 2 miljoonaa euroa löytämään niin, että voidaan turvata reumasairaalan tilanne tässä vaiheessa ja sitten etsitään niitä muita keinoja, joilla saadaan turvattua näiden ihmisten hyvä laadukas hoito. Asianomainen ministeri ei nyt ole paikalla, jolle tämä asia kuuluu. Haluaako joku ministereistä vastata? Ministeri Väyrynen. Arvoisa puhemies. Me olemme täällä varamiehisellä joukkueella, ei ole todellakaan varaa valtiovarainministeriä eikä varaa pääministeriäkään, mutta pääministerin sijainen kyllä nyt sen jälkeen, kun sekä pääministeri että pääministerin varsinainen sijainen ovat poissa. Tähän voin vain vastata, että ministeri Risikko hoitaa tätä asiaa parhaan kykynsä ja taitonsa mukaan ja hallitus jää odottamaan, syntyykö jotain sellaisia ehdotuksia, joihin koko hallitus joutuu ottamaan kantaa. Me luotamme siihen, että ministeri Risikko tätä asiaa parhaansa mukaan ja taitavasti hoitaa. Edustaja Akaan-Penttilä. Puhemies, minusta on hyvä, että ministeri Risikko on jämäkästi nyt tarttunut tähän. Se, kyllä se vaan näyttää tästä eteenpäin siltä. Tämä on erittäin vaikea asia. Tämän surumarssin sävelet on lähteneet liikkeelle jo 20-30 vuotta sitten, ne jotka näitä asioita syvemmin tietää. Täällä on opposition aivan turha pullistella siitä, että te olisitte tehneet jotain toisin. Minä näen tämän asian niin, että jos tässä akuutisti halutaan jotain tehdä, niin ikävä kyllä ministeri Risikko ei tässä yksin pärjää. Te tarvitsette avuksenne tämän ministeri Hyssälän, ja sen lisäksi, jos ei pääministeri ja valtiovarainministeri ota tätä katastrofia myöskin tosissaan,
niin meillä ei ole minkäänlaisia osaamiskeskuksia erityisvaativan tason hoidossa Suomessa missään. Tämä asia on erittäin vaikea ymmärtää. 2 minuutissa tästä ei pysty oikeastaan mitään sanomaan. Mutta arvoisat poliitikot, ottakaa kerrankin joskin asia kunnolla huomioon. Mä en ole koskaan ollut niin järkyttävässä tilanteessa kuin eilen, kun tämä mielenosoitus oli, jossa nämä reumapotilaat tuli meille tänne kertomaan, mistä kaikesta heidän kohdallaan tässä on ollut kysymys. Tämä on täysin poikkeuksellinen tilanne, jos ei valtioneuvosto tässä pysty ottamaan eroon näitä asioita. 2 miljoonaa ei ole ollenkaan se, joka tämän ratkaisee. Se on jonkunlainen apuraha, mutta teidän täytyy kyllä ryhdistäytyä kaikkien tässä kunnolla. Muuten mulla menee usko valtioneuvostoon ja siihen, että se pystyy jotain vaativan tason asioita ottamaan spontaanisti ohi. Teidän terveyden on helppo huutaa täällä. Voisitte miettiä niiden potilaiden osalta. Ministeri Risikko. Niin, arvoisa rouva puhemies, odotan myöskin sitä, että voisiko Kela tässä jollain lailla tulla nyt avuksi tässä tilanteessa, kun Kelalla on mahdollisuus ostaa näitä palveluja. Meillähän on tällä hetkellä, en ole valitettavasti ministeri Hyssälän kanssa vielä pystynyt tästä puhumaan, ministeri Hyssälä on poissa, mutta se, että onko nyt mahdollisuus esimerkiksi Kelan, joka pystyy ostamaan palveluja, ja myöskin sitten maanantain valtuuskunnan kokouksessa, jossa Kela käyttää suurinta äänimääräänsä, niin pystyykö siellä jotain sitten pitkittämään tätä tilannetta, että me saamme paremmin sitten selvää siitä, mitä se 2 miljoonaa auttaisi ja kuinka pitkälle se riittäisi. Edustaja Lapintie. Puhemies, tässä Suomen maassa niin reumapotilaat kuin muutkin potilaat joutuvat maksamaan poikkeuksellisen paljon itse sairastamisestaan verrattuna moneen muuhun Euroopan unionin maahan, ja nyt ollaan huomattu, että yksityistäminenkin tulee kalliimmaksi kuin julkinen terveydenhuolto, ja toivottavasti ministeri nyt poistaa pelkoni siitä, että tässäkin on taustalla kysymys yksityistämisestä ja yksityisille mahdollisuus kerätä voittoja potilaiden kustannuksella. Mutta eilen tässä eduskuntasalissa äänestettiin taas lisäkuluja potilaille, kun sairaanhoitajille myönnettiin oikeus kirjoittaa lääkereseptejä, niin sen kylkiäisenä oli tuotu yllätys tänne meille kansanedustajille, että sairaanhoitajilla ja terveydenhoitajilla käynti tulee maksulliseksi. Eli minkä takia tätä yritimme vastustaa, ja olen vieläkin ihmeessäni, että minkä takia muun terveydenhuollon uudistuslakien yhteydessä tuodaan edelleen lisämaksuja potilaille, eikö pikemminkin pitäisi poistaa potilaiden itsensä maksavia maksuja? Onko ministeri tuomassa nyt jotain muita ylimääräisiä maksuja, joilla sairaita ja potilaita edelleen? Tuleeko reuma potilaiden käynti myös sairaanhoitajalle maksulliseksi? Ministeri Risikko. Arvoisa rouva puhemies, nämä palvelumaksut, mitkä on terveyskeskuksissa ja nyt sitten sairaanhoitajille myöskin, niin nehän ei ole diagnoosikohtaisia, vaan ne on käyntikertakohtaisia. Nyt muistuttaisin sen, että meillähän on terveydenhuoltomaksu 27,4, se on se vuosimaksu, terveyskeskusmaksu, ja se on se katto. Sen enempää ei tule, vaikka kävisi sillä sairaanhoitajalla enemmän. Eli ei tämä sitä vuosikattoa nosta mitenkään. Edustaja Koskinen. Nyt on muutama päivä tiedetty tämä konkurssin uhka. Ministeri Risikko on kertonut, että 2 kuukautta on tehty selvitystöitä. Edelleen toteatte, että odotatte nyt vastauksia Kelalta ja sairaanhoitopiireiltä. Mutta tämä konkurssi ei odota. Jos se säätiö ja sairaala asetetaan konkurssiin, niin 2 viikossa häipyy se osaaminen. Työntekijät lähtevät ja hakeutuvat ties minne. Valtaosin työttömäksi, mutta nyt olisi tämä 3 päivää aikaa tehdä töitä. Eikö se olisi korkea aika saattaa tämä Kelan johto, ministeri Hyssälä, reumasäätiön johto saman pöydän ääreen ja katsoa, miten pystytään välttämään tämä toimivan sairaalan erityisosaaminen hajoaminen? Ministeri Risikko. Rouva puhemies, kyllä tämä aiotaankin tehdä, koska nyt varmasti sitten tämän päivän aikana saan yhteyden pääjohtaja Huhtasen kanssa ja saan kuulla siitä, että mitkä on ne Kelan mahdollisuudet auttaa tässä. Mä ymmärrän oikein hyvin, että Kelan pitää noudattaa myöskin kilpailutuslainsäädäntöä, ja siitä syystä haluan tietenkin keskustella siitä, että kun hiljattain oli eräs kilpailu, että
miten sitten siinä käytiin, että mistä syystä reuma hävisi, koska nyt kun on todistettu sitä, että miten osaamiskeskus on kysymyksessä, niin miten reuma sitten hävisi siinä kilpailussa, ja sen haluan tietää. Edustaja Paloniemi. Rouva puhemies, Heinolan reumasairaalassa on todellakin sellaista erityisosaamista, aivan kansainvälistä huippuosaamista, jota ei näiden reumasairaiden omienkaan kertomusten mukaan todellakaan ole kaikissa sairaanhoitopiireissä. Eli emme voi hukata tätä osaamista, emmekä voi jättää vaikeasti reumasairaita puutteelliselle hoidolle. Asiahan kuuluu ministeri Risikolle, mutta ellei ministeri Risikko nyt aika nopeasti löydä pysyviä, kestäviä ulospääsyteitä tästä tilanteesta, jotta tämä kysymys voitaisiin ratkaista, niin haluaisin tietää, löytyisikö joltain muulta ministeriltä ulospääsytietä, löytyisikö ulospääsytie esimerkiksi ministeri Pekkarisen kautta? Ministeri Pekkarinen, haluatteko vastata, vaikka asia ei varsinaisesti teidän toimialaanne kuulu? Joo, arvoisa puhemies, on todella vakavasta asiasta kysymys ilman muuta. Mä ymmärrän nyt niin, että ministeri Risikko, ministeri Hyssälä, kenties Kelan johto ja kenties tämä säätiö, jota varmaan sitten tarvitaan tähän myös, katsovat löytyykö ja kuinka laajaan reumapotilaiden hoitoon jatkon edellytykset tuossa erinomaisessa sairaalassa. Ja tämä työ, uskon näin, saa kaiken sen tuen myöskin hallitukselta, mitä nämä ministerit tarvitsee. Onko sellainen mahdollisuus olemassa, että sitten tuo sairaala, jossa työskentelee tällä hetkellä 280 henkilöä, onko sen kapasiteetissa jotain sellaista, johonka voitaisiin osoittaa myöskin muita sellaisia toimintoja, jotka toiminnot voisivat tukea sen niiden reumapotilaiden hoitoa, ja jotka muut toiminnot voisivat tuottaa sille sellaista liiketoimintaa, joka voisi sitten tuoda koko tälle talolle toimintaedellytykset jatkossa. Tätä työtä on nyt tehty jo jonkun aikaa. Olen käynnistänyt, koska Heinola kuuluu rakennemuutosalueeksi. Siellä on käynnistetty tällainen selvitys sille varalle, jos niin käy, että kaikkia sitä kapasiteettia juuri tähän tarkoitukseen ei tarvittaisi. Ja siinä ajatus on kaiken aikaa takana se, että joka tapauksessa siellä tarvitaan reumapotilaiden hoitoa, tietty kapasiteetti, jos sitten jää yli, niin voitaisiin jotain sellaista, joka se tukee sitten koko tuon talon pystyssä pitämistä. Tämä selvitys on tehty ei omin lupinemme niin sanotusti, vaan siinä on säätiön ja Heinolan kaupungin meille antama toimeksianto, ja sen pohjalta tämä selvitys on tehty. Edustaja Kalle Jokinen. Arvoisa puhemies. Nyt kaikkein tärkeintä on huolehtia siitä, että nämä reumapotilaat ja varsinkin lapsireumapotilaat saavat sitä hoitoa, kävi tämän yksityisen säätiön ylläpitämän sairaalan nyt kuinka hyvänsä. Nämä potilaat tarvitsevat sitä hoitoa joka päivä. On harmi, että ministeri Hyssälä ei ole täällä paikalla, jotta olisi voinut kysyä tuosta Kelan mahdollisuuksista turvata tätä siirtymisaikaa, joka tässä nyt välttämättä tarvitaan, kun uusia järjestelyjä tarvitaan. Mutta kysyisinkin vielä tarkemmin ministeri Pekkariselta, koska Heinola kuuluu rakennemuutosalueeseen, ja niin kuin tuossa viittasitte, että on alustavasti jo vähän valmisteltu mahdollisuuksia tukea, mahdollistetaan hakea uusia toimintamalleja Heinolan reumasairaalan jatkamiseksi jossain muodossa. Minkälaisella aikataululla työ- ja elinkeinoministeriö pystyy reagoimaan näihin alueelta mahdollisesti tuleviin esityksiin? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, tässä kyllä avainosassa ja asemassa nyt ovat siis sosiaali- ja terveysministeriö, Kela ja tuo säätiö, ja heidän arvio siitä, kuinka paljon tuosta reumasairaalasta tarvitaan kapasiteettia siihen tehtävään, mitä siellä nyt suoritetaan, minkä verran jää sitä kapasiteettia kenties muihin tarpeisiin, niin tämä on tässä pidettävä koko ajan mukana. Tämä ikään kuin varustautuminen tai valmistautuminen sille varalle, että kaikkia sitä ei tarvittaisikaan, se on ilman muuta alisteinen tälle päätehtävälle ja sille, kuinka laajalti niitä toimintoja tarvitaan. Meillä tällaista selvitystä, mä en mielestäni kovin yksityiskohtiin näiltä osin voi edes mennä, tällaista selvitystä on tehty siltä varalta, että 280 henkeä työpaikka paikkakunnalla, jossa on äskettäin menetetty 500 työpaikkaa, on katastrofi kerta kaikkiaan tuolle paikkakunnalle. Niin ei voi päästää tapahtumaan. Edustaja Kiljunen, Anneli.
Arvoisa rouva puhemies, reumapotilailla ja heidän läheisillään on hätää, koska he eivät tiedä, kuinka heidän hoitonsa tullaan jatkossa hoitamaan. Me olemme tänään akuuttitilanteessa ja akuuttitilanteen päällä. Päätökset pitää tehdä jo tällä viikolla, koska reumasäätiön osalta päätöksiä, lopullisia päätöksiä tullaan tekemään ensi viikon maanantaina. Ja kuten täällä on todettu, niin suurin hätä on ennen kaikkea lapsipotilailla ja lapsena sairastuneilla henkilöillä, koska he saavat hoitoa ainoastaan Heinolassa. Vastaavasti myös ministeriö on tehnyt linjapäätöksiä asetuksella ja keskittänyt lapsipotilaiden hoidon Heinolaan. Sekä myös Kela on keskittänyt lapsipotilaiden kuntoutuksen Heinolaan, mikä on ollut erittäin hyvä asia. Nyt ongelmaksi tuleekin se, että jos Heinolan yksikkö lakkautetaan, niin meillä ei ole vastaavaa hoitopaikkoa tarjota missään muualla Suomessa näille potilaille. Ja nyt kun kuuntelin ministeri Pekkarista, haluaisin tarkentaa vielä kerran, koska päätöksiä pitää tehdä jo tällä viikolla. Voinko tulkita sen, että te tulette takaamaan, että tämä puuttuva 2 miljoonaa euroa, joka tarvitaan tähän akuuttitilanteeseen, niin te tulette hallituksessa ajamaan, tukemaan ministeri Risikkoa siitä, että reumasairaalaa ei tulla ajamaan alas. Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, yritin olla aika tarkka siinä, mitä äsken kerroin, ja mitä tulee rahaan, ensinnäkin onko se 2 miljoonaa, jos se on, ja jos sillä ei vain nyt akuuttitilanne, vaan myöskin pitkän päälle ongelmat selvitää, siinä tietysti sen rahoituspäätöksen esitys, se kuuluu sosiaali- ja terveysministeriölle, se on ilman muuta selvä se. Mutta mitä tulee siihen, että riittääkö se 2 miljoonaa niin kuin pitemmällä tähtäyksellä sen toiminnan pyörittämiseen, kysyjäkin siellä pyörittää päätä, eli tarvitaan joku kestävämpi ratkaisu, ja mä luotan tässä nyt siihen, että se, mikä koskee reumapotilaiden hoitoa, mikä se kestävä ratkaisu siinä on, niin sen osaa minua ja minun ministeriöni paremmin sanoa kyllä nimenomaan sosiaali- ja terveysministeriö. Jos sitten sen jälkeen, jos kaikkia niitä tiloja ei tarvita mainittuun tarpeeseen reumapotilaiden hoitoon, niiltä osin näiden toimitilojen täyttäminen sellaisilla toiminnoilla, jotka toimivat samalla kertaa tukee reumapotilaiden hoitoa, se on se, jollekka me annamme sitten kaiken tukemme. Mutta niin kuin sanottu, ensisijainen vetopää tässä asiassa on ilman muuta sosiaali- ja terveysviranomaisille. Edustaja Vistbacka. Kyllä Heinolan reumasairaalan valtuuskunnalle on Vanhasen hallituksen toimesta saatava maanantaihin kello 13 mennessä sellaiset taloudelliset lupaukset, että konkurssihakemusta ei tarvitse jättää. Valtiovallan on tultava nyt tähän mukaan, että tämä ainakin väliaikaisesti, että tämä kriisi eli konkurssihakemuksen jättäminen pystytään välttämään. Kyse on kuitenkin sen verran pienestä taloudellisesta panostuksesta. Muistutan vain hallitusta siitä, että meillä on makuutettu suurta joukkoa noin 1200 turvapaikanhakijaa vastaanottokeskuksessa ja hotelleissa yli vuoden ennen ensimmäistäkään maahanmuuttoviraston puhuttelua. Arvoisa puhemies, kysynkin, eikö nyt olisi aika vaikka tehostaa sitten turvapaikanhakijoiden käsittelyä ja sieltä säästyvät rahat ohjata vaikka Heinolan reumasairaalan toiminnan turvaamiseen. Kysehän on rahasta. Toivon, että pysytään tässä reumasairaala-asiassa, koska se on kysymys, jota tällä hetkellä käsitellään. Haluaako joku ministereistä vastata? Ministeri Risikko. Arvoisa rouva puhemies, vaikka tämä nyt liittyy, te kysyitte tästä turvapaikanhakijoista, että kyllä me niin kuin todella siltä omalta sektorilta me ollaan mietitty niin kuin kaikki vaihtoehdot tässä nyt. Mä haluan nyt vielä muistuttaa sitä, että ei jää nyt kenellekään vaan epäselväksi sitä, että meille siis ministeriön väelle ihan todistajien läsnäolossa kerrottiin, että kevät he selviäisi ja siitä syystä me kuvittelimme, että meillä on kevät aikaa tässä tehdä tätä työtä. Tämä tuli yllätyksenä meille kaikille, että tämä tuli näin nopeasti. Me ollaan kyllä käynnistetty siellä ministeriössä koneet. Me kannamme suurta huolta siitä, että miten reumapotilaiden hoito jatkuu. Ja se, että meillä on nyt saadaan niitä selvityksiä varmasti tämänkin päivän aikana,
mitä voidaan tehdä sitten jatkossa. Ja kyllä mä olen sitä mieltä, että kun me saadaan nyt tähän vähän enemmän saataisiin aikaa, että sitä ei tarvitse nyt ihan just tehdä sitä esimerkiksi maanantaina, niin tässä olisi mahdollisuus esimerkiksi ministeri Pekkarinen, jos hän siihen mietittäisi näitä yhdessä näitä asioita. Mutta kuten sanoin, selvitykset on vielä kesken. Edustaja Taiveaho. Puhemies, Heinolan reumasairaalan vahvuus on ollut moniammatillisuus, hoidon pitkäjänteisyys ja asiantuntemus sekä laatu. Muutoinhan terveydenhuollon linjana on ollut ennen kaikkea vaativan hoidon keskittäminen, kuten tänäänkin tässä keskustelussa on tullut ilmi. Mutta nyt reuman osalta on käymässä juuri toisella tavalla. On vaarana, että hoito pirstaloituu, hajaantuu ja laatu heikkenee. Eikö nimenomaan tämä vaikea reumaa sairastavien ja lapsireumaatikkojen hoidon keskittäminen olisi järkevää, ministeri Risikko? Ja tässä teillä olisi mahdollisuus linjata tähän suuntaan. Tämänkaltaisia keskityslinjauksia tarvittaisiin pian. Aivan kuten ministeri Risikko totesitte, nyt tämä tilanne on menossa teidän asetuksenne kannalta väärään suuntaan, eri suuntaan. Eli teettekö pian ratkaisut keskittääksenne toiminnot Heinolan sairaalaan? Ministeri Risikko. Arvoisa rouva puhemies, muistuttaisin, että meillä on siis voimassa oleva asetus tästä asiasta vuodelta 2006. Ja nyt on tarkoitus sitä, niin kuin on monessa puheessani ollut esillä se, että tätä työjakoa ja keskittämistä ollaan muokkaamassa. Ja tätä 2006 vuoden asetusta ollaan arvioimassa, että onko se vielä tämän päivän toimintoihin sopiva. Itse olen sitä mieltä, että esimerkiksi lasten reuma on vaativaa osaamista, vaativa, ja se joudutaan keskittämään jatkossakin. Ja siitä syystä katson, että tämä 2006 voimaan tullut asetus on käypää asetus myös tänä päivänä. Se, miksi sitä ei ole noudatettu esimerkiksi sairaanhoitopiireissä, niin sitä en tiedä. Todennäköistä on, että osaamista on lisääntynyt ja hoito on muuttunut ja sairaanhoitopiirit ovat katsoneet, että he itse hoitavat lapsireumapotilaat. Vielä edustaja Kahiluoto ja sen jälkeen tämän kysymyksen aloittajalle edustaja Skinnarille. Ja täällä on kyllä lukuisia puheenvuoroja vielä, mutta koska meillä on muitakin kysymyksiä, niin tämän jälkeen siirrymme seuraaviin asioihin. Eli edustaja Alanko Kahiluoto. Anteeksi, hän onkin poistunut paikalta. Sitten vielä edustaja Skinnari ja sen jälkeen seuraavaan kysymykseen. Arvoisa puhemies, on erittäin hyvä, että eduskunta on keskustellut näin vakavasta ja tärkeästä asiasta. Ja on nyt toivottavaa meidän kaikkien kannalta, erityisesti näiden reumapotilaiden ja heidän läheistensä kannalta, että tämä asia saadaan nyt yhdessä kuntoon. Ja uskon, että ministeri Risikko ja koko hallitus on tässä sillä tavoin mukana, että tämä onnistuu. Että onhan se nyt ihme, jos meillä tällaisessa 2 miljoonan asia, kun me ollaan menossa nyt aikoja kohti, jossa tulee paljon suurempia ongelmia, me pitäisi löytää Suomessa yhteistyö. Ihan sillä tavoin kuin 1951, kun reuma perustettiin 60 vuotta sitten. Se sai 2005 tämän laatupalkinnon, joka omassa sarjassaan vain Nokia on pystynyt. Niin kysyn nyt teiltä, ministeri Risikko, että te nyt yhteenvetona voitte todeta sen, että te ryhdytte kaikkiin mahdollisiin toimenpiteisiin, että tämä konkurssi vältetään niin, että asiat on selviä maanantaina ja raha löytyy. Ministeri Risikko. Puhemies, kuten olen tässä monesti todennut, niin olen huolissani tästä tilanteesta todellakin. Olen myös lähettämässä teille, koska nyt on varmasti hyvä teidän tietää, mitä tässä on tapahtunut ihan oikeasti, niin lähetän teille sen muistion, mikä meillä sosiaali- ja terveysministeriössä on laadittu, mitä on tehty, ja se, että kaikki se voitava tehdään, mitä meidän mahdollisuutena on. Ja se, että mistä se saadaan se 2 miljoonaa, niin me jokainen ymmärrämme sen, että sille pitää olla sitten se suunnitelma tehtynä, että mitä se auttaa, ja sitten, että jos se on vain muutama kuukausi, ja mitä sitten tapahtuu. Sitten ollaan taas samassa tilanteessa. Kyllä mä haluan jatkuvuutta, ja nimenomaan meidän potilaat tarvitsevat nimenomaan pitkäkestoista hoitoa, nimenomaan reumapotilaat. Haluan varmistaa omalta osaltani sen, että he myös saavat sitä. Arvoisat kansanedustajat, ilmoitan, että Bosnia-Herzegovinan parlamentin puhemies
Milorad Zikovic seurueineen on saapunut seuraamaan täysistuntoa ja eduskunnan puolesta lausun arvoisat vieraat tervetulleeksi eduskuntaan. Seuraava kysymys, edustaja Tennilä. Arvoisa puhemies, kysymykseni on ministeri Häkämiehelle. Niin, arvoisa puhemies, ahtaajat joutuvat lakolla hakemaan parempaa irtisanomisturvaa, josta työnantajillekin tuli vastuuta taloudellisesti siitä, kun he sanovat irti. Ja näin hillitään myöskin varmasti näitä irtisanomisia. Tätä lakkoa kuitenkin rikottiin tällä kertaa todella törkeällä tavalla monilla paikkakunnilla Suomessa. Ja tänään ahtaajat ovat protestoineet tätä lakonmurtotoimintaa vastaan lähtemällä työpaikoilta. Lakonmurtotoimissa oli mukana myös valtioyhtiö Outokumpu. Tähänkö on tultu? Valtioyhtiö jopa etunenässä rikkoo lakkoa. Ja pääministeri puhuu vielä lakkokielosta. Tässäkö me olemme? Miksi te ette puuttuneet tähän Outokummun toimintaan, lakonmurtotoimintaan? Miksi se on tämmöiseksi mennyt? Mikä oli syy, että te toimettomana katsotte, kun valtioyhtiö tällaista harjoittaa? Ministeri Häkämies. Puhemies. Nuo tapahtumat koskevat Outokumpu Oy:tä ja sen satamaa, ja haluan korostaa, että tuo satama on yhtiön oma yksityinen satama. Tuona kyseisenä ajanjaksona yritys käytti alihankkijoitaan, jotta toimitukset jatkuivat tuon ahtaajalakon aikana. Olen tietoinen siitä, että ahtaajat ovat tänään poistuneet satamasta vastatoimena tuolle toiminnalle, mutta minulla on käsitys myöskin siitä, että tuo mielenilmaisu jäisi koskemaan vain tätä päivää ja ahtaajat palaisivat huomenna takaisin töihin. Toivon, että näin tapahtuu ja tältä osin voitaisiin katsoa eteenpäin ja on tärkeää, että yhtiön toiminta tältäkin osin palautuu normaaliksi. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksen, ilmoittautumaan ja painamaan V-painiketta ja nousemaan seisomaan. Edustaja Tennilä. Puhemies, valtioyhtiöstä vastaava ministeri siunaa lakonmurtotoimet ja pääministeri esittelee avainalojen lakkokieltoa. Vanhasella ei näytä tuo aurinko sopiva rukalta tullessa. Hän nosti eläkeijän 65 vuoteen ja nyt kun tuli Afrikasta, niin esitti, että lakkoja ruvetaan rajoittamaan. Pääministeri ei ole paikalla, mutta pääministerin sijainen on. Mikä se tämän ehkä tulevan pääministerin kanta lakko-oikeuteen on? Oletteko tekin rajoittamassa lakko-oikeutta, jota me työväenliikkeessä pidämme pyhänä oikeutena? Saa tähän muutkin pääministeriehdokkaat vastata, jotta me täällä vasemmalla tiedämme ja ammattiyhdistysliike tietää, kenen puolesta meidän pitäisi oikein niin kuin toiveita ylläpitää. Olkaa hyvä. Pääministerin sijainen. Arvoisa puhemies, tämä ei ole puheenjohtaja eikä pääministeri ehdokkaiden haastattelutunti, vaan hallituksen. Mutta haluan kyllä korjata sen väitteen, jonka edustaja Tennilä kysymyksessä ja lisäkysymyksessä esitti koskien pääministerin lausuntoja. Pääministeri on omia sanavalintojaan käyttäen puhunut työmarkkinoiden pelisääntöjen kehittämisestä niin, että sellaisilta onnettomilta tilanteilta voitaisiin välttyä, jollaisen tämä ahtaajalakko synnytti. Ja tällaista keskustelua totisesti tarvitaan. Tämähän on tarkoitus ottaa esille kolmikantaisesti siinä neuvotteluprosessissa, joka on pantu liikkeelle työnantajien, työntekijäjärjestöjen ja hallituksen kesken. Siinä on mukana joitakin muitakin tahoja. Kyllä tämä on niin vakava asia, että tästä täytyy laaja-alaista keskustelua käydä, eikä minun mielestäni pääministeri ole lausunnoissaan sellaista esittänyt, mitä edustaja Tennilä täällä väitti. Edustaja Ukkola. Puhemies. Laittomat lakot ovat, niistä saadut rangaistukset ovat jääneet monen vuosikymmenen taakse. Onko hallituksella aikomusta korottaa, nostaa näistä laittomista lakoista aiheutuvia korvauksia? Ja toinen asia on, että onko tarkoitus, että vahingonkorvaukset myös nousevat? Kysymys on siis kahdesta asiasta. Toinen asia on, että meillä on niin sanottu pakkosovittelu, mutta meillä ei ole pakkosovintoa. Ja joissakin maissa on pakkosovinto. Tehy-lakossa turvauduttiin sovittelulautakuntaan. Voisiko tätä ajatella kaikkiin sellaisiin avainalojen lakkoihin, avainalojen työ,
kiistoihin, jotka vaurioittavat Suomen taloutta. Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies, hallituksella ei ole ohjelmassaan näiden sanktioiden muuttamisaikeita ja tällaista työtä ei ole nyt valmisteilla. Työelämän pelisäännöistä sopiminen ja neuvottelu on ennen kaikkea työmarkkinaosapuolten välinen tehtävä, ja kuten pääministerinkin on todennut tästä asiasta, hän on ollut halukas käymään keskusteluja näistä pelisäännöistä nimenomaan työmarkkinajärjestöjen kesken. Näissä keskusteluissa varmasti kaikki muistavat sen, että lakko-oikeus on hyvin vahva perusoikeus ja sillä on liittymäkohdat myös kansainvälisiin sitoumuksiin, joten sellaisia esityksiä, joissa tätä oikeutta rajoitetaan, on oikeastaan hyvin vaikea tehdä. Tämä ahtaajien lakko oli hyvin vaikea neuvoteltava ja on hyvä, että neuvottelutulos saatiin ja keskusjärjestöjohtajat olivat myös mukana vauhdittamassa tätä neuvottelutulosta. Uskon, että käytännössä parhaaseen tulokseen työmarkkinoilla päästään silloin, kun myös liittokierrosten maailmassa osapuolten neuvotteluvälit ovat jatkuvat ja hyvät, jolloin tulehtuneita suhteita ei liikaa pääsisi syntymään. Edustaja Arhinmäki. Arvoisa puhemies, on erittäin hyvä, että ahtaajien lakossa saatiin sopimus, mutta erikoista on se, että välittömästi sopimuksen jälkeen sekä pääministeri Vanhanen että valtiovarainministeri Katainen ryhtyi EK:n äänitorveksi. Vaikka täällä nyt pääministeri sijainen Väyrynen väittääkin toista, niin kyllä kansa sen ymmärsi, kun Vanhanen sanoi, että lakko-oikeutta pitää rajoittaa. Siitä huolimatta, että lakko-oikeus on perustuslaissa, ILOn sopimuksissa, Euroopan ihmisoikeustuomioissa todettu perusoikeudeksi. Mielenkiintoista on myös, kun puhutaan avainaloista. Täällä on työtaisteluja rajavartijoilta, sairaanhoitajilta, tässä talossa rajattu. Nyt halutaan ahtaajat. Mitä ovat ne muut avainalat? Pääministeri sijainen Väyrynen, ehkä tuleva pääministeri, mitkä ovat hallituksen linjaukset lakko-oikeudesta ja mitkä ovat ne avainalat, joita te haluatte lähteä suitsimaan, viemään niiltä lakko-oikeuden pois? Ovatko ne kaikki alat, joilla on jotain taloudellista merkitystä? Kuka ministereistä vastaa, pääministerin sijainen? Arvoisa puhemies. Hallituksessa ei ole käyty sisältökeskustelua siitä, millaisia pelisääntömuutoksia kenties työmarkkinoille tarvittaisiin. Juuri nämä pelisääntöasiat ovat sellaisia, jotka ovat ensisijassa kaksikantaisia, työnantaja-osapuolen ja työntekijäosapuolen välillä keskusteltavia, mutta valtion mukanaolo siinä on tarpeen. Ja valtion puolella tietysti kannetaan huolta siitä, kuinka Suomi tulevaisuudessa pärjää, kuinka me voimme kehittää työmarkkinoiden pelisääntöjä niin, että vältytään sellaisilta tilanteilta, jossa pitkäaikaiset vahingolliset lakot aiheuttavat suuria menetyksiä. Nykyään yhteiskunta on sillä tavalla haavoittuva, koko työmarkkinajärjestelmä on sillä tavoin monimutkainen, että kyllä tässä uutta ajattelua tarvitaan. Monet osat näistä pelisäännöistä ovat peräisin aivan viime sotien jälkeisiltä ajoilta, ja siksi tarvitaan nyt uutta ajattelua ja yhteistyötä osapuolten kesken, neuvotteluja, joilla näitä pelisääntöjä kehitetään. Edustaja Kuoppa. Arvoisa puhemies, työntekijät myyvät työvoimaansa, ja kyllä minun mielestäni työntekijöillä täytyy olla oikeus silloin myöskin vaikuttaa siihen, millä hinnalla sitä työvoimaa myy ja millä ehdoilla. Jos kauppias myy tavaraa, jos ei hän saa tarvittavaa hintaa siitä, mikä hänelle kuuluu, niin hän ei myy sitä. Ja siinä mielessä lakko-oikeus tulee olla myöskin työntekijöillä perustuslain mukainen oikeus. Ja kysyn edelleenkin ministeri Väyryseltä, onko hallituksen linja, että työntekijöiden lakko-oikeuksia yritetään rajata? Mitkä ovat ne uudet linjaukset, mitä te äsken sanoitte puheenvuorossanne? Tarvitaan uusia linjauksia. Mitkä ne ovat? Rajoittaako ne työntekijöiden lakko-oikeuksia? Lisääkö ne rangaistuksia työntekijöille lakoista? Ja tässä esimerkiksi laillisesta lakosta, joka satamalakossa oli, sitä pyrittiin murtamaan rikkurityövoimalla. Tämäkö se hallituksen linja on? Pääministerin sijainen. Kuten sanoin jo, hallituksen piirissä ei ole käyty keskustelua siitä, millaisia pelisääntömuutoksia tarvittaisiin. Ja uskon, että hallituksessa lähdetään yhteisesti siitä, että se on ensisijassa työmarkkinajärjestöjen asia
neuvotella näistä, keskustella, tehdä esityksiä. Valtiovalta mielellään auttaa varmasti siinä luovassa työssä, jota tässä tarvitaan. Mutta kaikki tietysti pitää osapuolten kesken sopia. Toivon, että myöskin ammattiyhdistysliikkeen puolella on keskusteluvalmiutta, koska nykyäänhän monta kertaa nämä lakot kohdistuvat toisiin palkansaajiin ja laajemmin yhteiskuntaan tavalla, joka ei ole oikein missään kohtuullisessa suhteessa siihen kiistaan, joka tämän lakkotilanteen on synnyttänyt. Kyllä hallituksen puolella on tässä esiinnytty hyvin tasapuolisesti, ei ole lähdetty ottamaan kantaa yksipuolisesti, vaan korostettu sitä, että nämä ovat pelisääntömuutoksia, joista osapuolten kesken täytyy ensisijassa neuvotella ja sopia. Edustaja Heinäluoma. Puhemies, on nyt hivenen vaikea pysyä kyllä hallituksen eri lausuntojen perässä. Nimittäin näyttää siltä, että nämä hallituksen perusoikeuksiin ja työtaisteluoikeuteen liittyvät lausunnot, ne vaihtelevat yhtä tiheästi kuin mitä on tapahtunut hallituksen ja ministeri Lindénin Yle-kannoissa. Nimittäin 2 viikkoa sitten pääministeri sanoi täällä erittäin selkeästi, että hallitus toimii järjestäytymisvapauden puolesta, se on perusoikeus. Edelleen hän puhuu siitä, että on täysi oikeus ja vapaus taistella omien oikeuksiensa puolesta. Ja hän sanoi vielä erikseen, että taloudellisia vahinkoja ei katsota sellaisiksi, että se antaisi mahdollisuuden puuttua järjestäytymisvapauteen. No nyt, tänään me kuulemme pitkän litanian pääministerin sijaiselta, että kaikki tekijät ikään kuin johdattaa siihen, että pitäisi rajata lakko-oikeutta. Ja saman on pääministeri sanonut omassa haastattelussa muun muassa Helsingin Sanomissa. Nyt kysyn ministeri Väyrynen teiltä, pääministerin sijaisena. Voitteko antaa vakuuden siitä, että hallitus ei tee yksipuolisia muutoksia niin tärkeään asiaan kuin työntekijöiden lakko-oikeus on? Pääministerin sijainen. Arvoisa puhemies. Minäkin muistan nuo pääministerin lausunnot, ne olivat hyviä lausuntoja ja niiden mukaan tietysti toimitaan. Mitä tulee tähän edustaja Heinäluoman kysymykseen, niin täällä hallituksen aitiossa meillä nyt ei ole paikalla pääministeri eikä pääministerin sijaista. Minä olen täällä moneen kertaan sanonut, että nämä työmarkkinoiden pelisääntöihin liittyvät asiat ovat ensisijassa sopimuskysymyksiä. Osapuolten kesken valtiovallan edustajat ovat tarvittaessa mukana. Varmasti tarvitaan lainsäädännön muutoksiakin, mutta näistä asioista on laajalla pohjalla sovittava. Ja nythän on nimenomaan päätetty, että kun käynnistettiin tämä poikkeuksellisen laaja-alainen neuvotteluprosessi Suomen kansantalouden kestävyyden turvaamiseksi, kasvun virittämiseksi, niin siinä yhteydessä laajemmassa kontekstissa nämäkin kysymykset tulevat keskusteltaviksi. Ja toivottavasti kaikilla osapuolilla on ennakkoluulottomuutta ja valmiutta käydä tällaista keskustelua. Ei hallitus lähde mitään asioita sinne esittämään tai tyrkyttämään, vaan katsomme, mitä osapuolet ovat valmiit tekemään. Edustaja Zyskowicz. Arvoisa rouva puhemies, vain 5 päivää sen jälkeen, kun satamissa tehtiin työehtosopimus ja ahtaajat sitoutuivat työrauhaan, he menivätkin päivän lakkoon, joka työrauhavelvoitteen vastaisena on tietysti laiton. Lakko-oikeus, edustaja Tennilä, on todella tärkeä asia. Myös lain noudattaminen ja laillisuus yhteiskunnassa on todella tärkeä asia. Tällä hetkellä laittomista lakoista tuomittavat lakkosakot ovat lähinnä huono vitsi, eli ne ovat maksimissaankin niin pienet, että ne eivät millään tavoin ennaltaehkäise tai sanktioi laittomia lakkoja. Kysyn hallitukselta, ovatko nykyiset lakkosakot mielestänne riittäviä ennaltaehkäisemään tai edes sanktioimaan laittomuuksia näissä lakkoasioissa? Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies, kuten totesin jo aiemmin, näiden sanktioiden muuttaminen ei ole tällä hetkellä hallituksen asialistalla, se ei ole osa sen ohjelmaa ja työtä tämän asian parissa ei ole meneillään. On totta, että minkäänlaiset muutokset tällaisiin pelisääntöihin, niin niiden täytyy tulla kaksikantaisista pöydistä sillä tavalla, että niistä on voitu sopia työmarkkinaosapuolten kesken. Ja joka tapauksessa, niin kuin tässä keskustelussa on ollut esillä, lakko-oikeus on vahva perusoikeus ja siihen
millään hallituksella ei ole mahdollisuuksia puuttua. Mutta on toinen kysymys se, että millä tavalla ylipäätänsä työmarkkinoilla neuvotteluvälit toimivat, miten pelisääntöjä noudatetaan, miten hyvät yhteistyösuhteet ovat voimassa. Ja on totta kai hyvä asia, että hallitus on yhdessä työmarkkinajärjestöjen kanssa ryhtynyt toimiin, aika laajoihin toimiin siitä, että me voisimme löytää yhteisiä ratkaisuja Suomen talouden ongelmiin ja talouden tulevaan kasvuun. Tässä yhteydessä päähuomio on nimenomaan taloudessa ja työllisyydessä, hyvinvointimme turvaamisessa, ja tämä on tietenkin sitten yksi foorumi, jossa voidaan keskustella myös muista asioista, mutta luulen, että sielläkin keskeisintä on nimenomaan se, että suomalaisilla on jatkossa työtä. Tähän aiheeseen viimeisen kysymyksen myönnän edustaja Arhinmäelle. Arvoisa rouva puhemies, perjantaina saatiin kauan odotettu sopimus ahtaajien työtaistelussa. Ja vielä samana iltana pääministeri ilmoittaa, että hän haluaa rajoita lakko-oikeutta ja vaatii lakko-oikeuden rajaamista. Ministeri Sinnemäki, onko tämä sinusta työrauhan säilyttämisen kannalta järkevää politiikkaa pääministeriltä? Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies, pääministeri ei ole ehdottanut lakko-oikeuden rajaamista. Ja se on järkevää, koska lakko-oikeus on vahva perusoikeus. Se on naulattu meidän perustuslaissamme ja meidän kansainvälisissä sitoumuksissamme. Sen sijaan työmarkkinoiden pelisäännöt ja neuvotteluvälit, niissä varmasti tarvitaan tästä eteenpäinkin hiomista ja parantumista. Se on meidän kaikkien etu, että myös tässä maailmassa, jossa nyt elämme, jossa on tehty liittokohtaisia sopimuksia, neuvotteluvälit olisivat mahdollisimman hyvät ja että sopimukset syntyisivät mahdollisimman usein ennen kuin ollaan tilanteessa, jossa on menty lakkoon. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Ja seuraava kysymys, edustaja Naukler. Fru talman, den iranska oppositionen har besökt Finland och lyft upp den svåra situationen i det iranska flyktinglägret Camp Ashraf i Irak som attackerades i juli 2009 av irakiska säkerhetsstyrkor. 11 flyktingar dog och över 200 skadades i attacken. Oppositionen har vädjat till ett flertal instanser om insatser för att öka den internationella övervakningen av säkerheten i flyktinglägret. UNAMI, FNs representation i Irak, har uttryckt sin oro för säkerhetsläget i lägret och krävt att flyktingarna i Ashraf ska behandlas enligt Genèvekonventionernas bestämmelser. Också EU har påpekat detta i en resolution och en majoritet av ledamöterna i Finlands riksdag har skrivit under en vädjan till regeringen om att arbeta för att öka säkerheten i Camp Ashraf i samarbete med FN. Så min fråga är, vilka åtgärder kommer regeringen att vidta för att förbättra flyktingarnas säkerhet i Camp Ashraf? Tulkkaus. Arvoisa puhemies, Irakin oppositio on vieraillut Suomessa ja nostanut esiin Irakin pakolaisleirin Camp Ashrafin vaikean tilanteen. Siellä Irakin turvallisuusjoukot heinäkuussa 2009 hyökkäsivät leiriin ja sen seurauksena 11 pakolaista kuoli ja yli 200 haavoittui. Oppositio on vedonnut useisiin kansainvälisiin tahoihin valvonnan lisäämiseksi. Ja YK:n edustusto on huomauttanut, että Ashrafin pakolaisia tulee kohdella Geneven sopimuksen mukaisesti. Myös EU on huomauttanut asiasta päätöslauselmassaan. Ja suuri osa kansanedustajista täällä Suomessa on allekirjoittanut asiakirjan, jossa vedotaan maamme hallitukseen Camp Ashrafin pakolaisten suojan lisäämiseksi yhteistyössä YK:n kanssa. Ja kysynkin, mihin toimenpiteisiin Suomi aikoo ryhtyä Camp Ashrafin pakolaisten turvallisuustilanteen parantamiseksi. Ministeri Stubb. Ärade talman, i denna frågan jobbar vi via EU och vi har två spår som vi följer. Ena är förhandlingarna som vi har i de så kallade kärnfrågorna och den andra har just att göra med mänskliga rättigheter, flyktingsfrågan och så vidare. Som ni vet så är förhandlingarna just nu mycket svåra med Iran och vi har diskuterat sanktioner. Vi jobbar på de här sanktionerna först via FN. Om det inte lyckas så kommer vi att göra dem från EUs sida. I det här helhetspaketet jobbar vi med den här flyktingslägerfrågan samtidigt, men vi gör det här för att ge ett direkt svar via Europeiska unionen. Tulkkaus.
Arvoisa puhemies, käsittelemme tätä kysymystä EU:n puitteissa ja meillä on kaksi toimintalinjaa. Toinen on, että neuvottelemme näissä ydinkysymyksissä ja myöskin ihmisoikeusnäkökulmat ovat tärkeitä. Neuvottelut ovat erittäin vaikeita ja keskusteluja sanktioista ja YK:n toimenpiteistä on käynyt. Tässä kokonaisuudessa otamme kantaa myös tämän pakolaisleirin turvallisuustilanteeseen. Ikävä kyllä aikataulusyistä emme ehdi ottaa lisäkysymyksiä. Viimeinen kysymys, edustaja Jääskeläinen. Arvoisa puhemies, 10 000 ikäihmiset tekevät työtä ympäri vuorokauden. Tämä omaishoitajan työ on usein henkisesti ja fyysisesti raskasta. Raskaasta hoitotyöstä ei makseta korvausta lainkaan, tai jos se on riittävän raskasta, niin lain mukaan korvaus on vain 3-4-7 euroa, 41 senttiä kuukaudessa miinus verot. Tai jos kyse on lain mukaan hoidollisesti raskaasta siirtymävaiheesta, tarkoittaneen varmaan siirtymävaihetta tuon puoleisiin, omaishoitajalle voidaan maksaa korvausta tätä enemmän. Omaishoitaja tekee työtä vuorotta, laki sallii hänelle vain 3 päivää vapaata kuukaudessa, jos sijainen löytyy. Riskikään mies ei jaksa pitkään tuollaista työtahtia, saati usein ikääntynyt omaishoitaja. Omaishoitajat kokevat, että yhteiskunta ei arvosta omaishoitajan työtä. Vaikka omaishoito on ylivoimaisesti edullisin hoitomuoto, useat kunnat ovat jopa laskeneet omaishoidon tuen määrää minimitasolle ja samalla on kiristetty tuensaannin ehtoja. Arvoisa puhemies, omaishoitajat uhrautuvat henkensä edestä hoitaessaan omaistaan ympäri vuorokauden. Hallituksen toimenpiteet omaishoitajien aseman parantamiseksi tarvitaan. Mitä hallitus aikoo tehdä? Vain osanoton ilmaukset eivät riitä. Ministeri Risikko. Hyvä puhemies, omaishoito on todella ansiokasta ja hyvin arvokasta työtä, ja se on kovin huonosti palkattua suoraan sanottuna. Ongelma tässä on se, että tämä ei ole subjektiivinen oikeus, vaan se on määrärahasidonnainen, ja kun rahat loppuu, niin myöskin loppuu omaishoidon tuki. Mitä me voimme sitten tehdä? Olen pitänyt tällaisen pyöreän pöydän keskustelun, jossa asiantuntijat ovat pohtineet, mitä tässä tarvitaan. Meillä on verotukseen liittyviä tekoja, ollaan pohtimassa. Ollaan myöskin sitä, miten sitä voitaisiin sitä tukea ja niitä kriteerejä, koska nyt on kriteeritkin, on, riippuen siitä, missä asuttiin, käytetään erilaisia kriteerejä. Sata-komitea pohti tätä ja yksi ehdotus on, että omaishoidon tuki siirrettäisiin Kelalle maksettavaksi, joka tarkoittaa sitä, että se tasa-arvoistaisi meidän omaishoitajia ja kaikille maksettaisiin samalla kriteerillä. Ja nyt tällä hetkellä me ollaan juuri saaneet niitä laskelmia ja nyt varmasti sitten tulevassa budjetissa sitten mietitään, voidaanko niihin sitä lähteä tukemaan. Ilman taloudellista tukea valitettavasti sitäkään ei voida tehdä. Mutta kyllä meillä myöskin on sitten tämä toimiva terveyskeskusohjelma, jolla halutaan perusterveydenhuollon avulla auttaa sitten, että omaishoitajat voisivat pitää niitä vapaapäiviä. Tämä kyselytunti on päättynyt ja siirrytään.